Tervehdys YouTube, täällä Lohikäärme Herra. Ajattelin 10 videoni kunniaksi tehdä jotain vähän toisenlaista ja niin esittäytyä teille, hyvä yleisöni. Jos se nyt kasvokkain, niin kuitenkin vähän eläväisempänä. Heti alkuun sanottava, että on kuuma kesä ja minun kämppäni on sietämättömän kuuma ja minulla on sietämättömän kuuma tässä karnevaaliasussa, johon olen pukeutunut, mutta se on mitä se on. Johtuen siitä, millä paikkakunnalla ja minkälaisessa työssä toimin, niin minun ei ole viisasta julkisesti profiloitua uskonnon viholliseksi. Niinpä olen ottanut joitakin askeleita salatakseni henkilöllisyyteni noin niin kuin ihmisiltä yleensä. Lähipiiri mahdollisesti minut tunnistaa ja siitä en ole kovin huolissani. Minulla ei kummempaa käsikirjoitusta tälle pienelle juttutuokiollemme ole, mutta ajattelin puhua hieman itsestäni. Niin sanotusti tulin uskoon 17-vuotiaana himpun verran ennen kuin täytin 18. Periaatteessa jo alakoulun uskonnon tunnit ja jossakin määrin uskonnollinen ympäristö olivat saaneet minussa aikaan orastavan uskon kristinuskon Jumalaan ja tietysti kaikki ne kivat hetket koulussa, kun puhuttiin Jeesuksesta ja laulettiin mukavia lauluja, niin hän oli jäänyt mieleeni positiivisena henkilönä. Kotonamme uskonto ei juuri näkynyt. Ennen jouluruokaa luettiin jouluevankeliumia. Kaikkeiten joku on opettanut minulle aikoinaan Isä meidän rukouksen, koska muistan rukoilleeni sitä pienenä lapsena. Se, miten tulin uskoon, niin se on mutkikas tarina, mutta eräällä tavalla näen sen alkaneen siitä, kun koulussa äidinkielen tunnilla keskusteltiin propagandasta ja opettajamme näytti meille Jack Chickin evankelioivia traktaatteja pöytäkamerallaan. Suurin osa teistä varmaan tietää suunnilleen mitä Chick-traktaatit ovat. Jos et tiedä, niin ei sillä niin väliä, et haluakaan tietää. Minä olin aivan varma, että minulta löytyisi sellainen jostakin laatikostani, mutta sitten kun tarkemmin tutkin, niin sain pettymyksekseni ja toisaalta ilokseni huomata, että ei minulla ole niitä enää. Tässä nyt on joitakin esimerkkejä kristillisistä traktaateista, joita laatikoistani löysin. Jumala rakastaa sinua. 4 asiaa, jotka Jumala tahtoo sinun tietävän. Taivas, miten pääsen sinne? Ja You must be born again. No, minä luin sitten myöhemmin lisää noita Chick-traktaatteja, kun ne vaikuttivat niin kiehtovilta ja sieltä huomasin, että hetkinen, tähän kristinuskonhan liittyy aika kammottavia näkökulmia. Oli puhetta helvetistä ja tulimerestä ja Chick-traktaatit varsinkin ne ovat aika järkyttäviä. Siinä on lopussa yleensä sitten syntinen heitetään helvettiin, joka on tämmöinen liekehtivä meri, jonka reunalla enkeli sitten on häntä vielä tuomitsemassa tai Jumala istuu valtaistuimellaan, että sinä et hyväksynyt poikani uhria ja nyt sinä menet ikuisiksi ajoiksi sinne tuleen. No, se järkytti 17-vuotiaan herkän nuoren miehen mielenrauhaa ja niinpä sitten pengoin rippikoulussa saamani Raamatun pöytälaatikosta ja aloin lueskelemaan sitä. Ja hyvin pian päädyin ilmestyskirjaan ja huomasin, että siellä sanottiin suunnilleen tällä lailla. Ulkopuolelle jäävät koirat ja noidat, irstailijat, murhaajat ja epäjumalien palvelijat ja kaikki, jotka rakastavat valhetta ja noudattavat sitä. No minä ajattelin, no hätä, enhän minä ole
mikään noista edellä mainituista, joten muutaman rukouksen luin siinä ja sain olla puoli vuotta rauhassa näiltä uskonnollisilta ajatuksilta. Mutta sitten kesällä ennen viimeistä lukiovuottani aloin jostakin syystä ahdistumaan ja masentumaan. Ja siihen ahdistukseen ja masennukseen sitten jostakin syystä minä menin ja kaivoin tämän rippiraamatun sieltä laatikosta ja aloin perehtymään siihen sitten tarkemmin ja lueskelin erilaisia internetsivuja ja muuta, että mitä siellä raamatussa oikein opetetaan. Ja hyvin pian minulle kävi sitten selväksi, että lasten ystävän lempeän Herra Jeesuksen keskeinen sanoma raamatussa on, että jos sinä et rakasta häntä, tottele häntä ja elä elämäsi hänen tahtonsa mukaan, niin hän tuomitsee sinut helvetin tuleen. Ihastuttavaa. No, jos olisin ollut rationaalisempi, vähän kypsempi mieleltäni, vahvempi, eikä minulla olisi ollut omia henkisiä ongelmia, niin olisin torjunut voisen jutun höpönä, kuten ilmeisesti suurin osa suomalaisista aivan oikein tekee, mutta olin valitettavasti sellaisessa mielentilassa erinäköisistä syistä, että minä järkytyin, pelästyin ja totesin, että ei auta muu kuin alkaa tottelemaan sitä Jeesusta, muuten tässä käy huonosti. Ja siitäpä sitten lähdin tielle, joka johti minut kristinuskon pariin 13 vuodeksi. Aloittelin ensin perinteisesti luterilaiseen tyyliin, mutta aika pian huomasin, että pappi, jonka kanssa olin jutellut, niin se mitä hän puhui ja sitten se mitä täällä kirjassa sanottiin, niin ne olivat kyllä kaksi ihan eri asiaa, joten totesin, että täytyy lähteä etsimään porukkaa, joka uskoo sen, mitä täällä Raamatussa sanotaan. Sitä kautta päädyin sitten vapaakirkon ja helluntailaisuuden piiriin ja sen piirissä sitten vierähtikin pitkä tovi. On tämä toinen raamattu, jonka olen raahannut tänne nähtäväksi, niin sen kannet putoaisivat pois, jos niitä ei olisi teipattu kiinni. Siinä missä muiden ikäisteni parikymppisten opiskelijoiden elämä vierähti erilaisen opiskelijaelämän juhlien, lemmenseikkailun ja muun hauskan parissa. Minä istuin kämpilläni lukemassa tätä. Ja minä luin tätä aivan järkyttävät määrät. Olen lukenut koko teoksen läpi ja joitakin kirjoja varmaan puolitusinaa kertaa. Ja mitä enemmän sinä tätä luet, niin sitä vähemmän sinä mistään mitään tiedät. Tosiasiahan on, että koska Raamattu on eri aikakausina erilaisia näkemyksiä ja erilaista uskoa edustaneiden ihmisten kirjoittama teos, se on sisäisesti toivottoman ristiriitainen. Mutta traditionaalinen, sanotaanko konservatiivinen tai jopa fundamentalistinen raamattukäsitys näkee tämän teoksen yhtenäisenä teoksena, mikä johtaa melkoisiin älyllisiin ongelmiin, kun alat oikeasti syventymään siihen, mitä siellä opetetaan. Esimerkiksi jo Uudessa testamentissa, jonka kirjoittajat elivät noin 100 vuotta toistensa lähistöllä, eli heillä ei ole edes samanlaista etäisyyttä kuin monilla muilla tämän kirjan kirjoittajilla on keskenään, niin heillä oli erilaisia näkemyksiä siitä, mitä pelastus on tai kuka Jeesus on. Ja kun sinä luet sitä ristiriitaista sotkua ja yrität jotenkin saada tolkkua siitä, että miten eletään Jumalalle mieliksi ja miten pelastutaan, niin järki siinä menee. Oikeasti. Ja sitä touhua sitten kestikin pitkän aikaa.
Jos otamme joitakin esimerkkejä, niin esimerkiksi perinteinen kristinuskon sanomahan on, että Jeesus Kristus kantoi sinun syntisi ja luterilaiseen tyyliin, niin sinun ei tarvitse kuin uskoa se ja saat kaikki synnit anteeksi ja liihota taivaaseen sitten kun kuolet. Siistiä ja helppoa ja oikeastaan aika mukavaa. No probleema on siinä, että se ei ole se, mitä Jeesus opetti pelastumisesta. Jeesuksen pelastuskäsitykseen kuuluu ilman muuta myös hänen tottelemisensa ja Jumalan käskyjen ankara noudattaminen. Jos menet ja luet, mitä Jeesus sanoo pelastumisesta synoptisissa evankeliumeissa esimerkiksi, niin se on tyystin toisenlainen viesti kuin Paavalin vanhurskautuminen Jeesuksen Kristuksen kautta. Mitä enemmän luin, sitä vähemmän tiesin ja jatkoin toivotonta yritystäni saada tästä sillisalaatista koottua jonkinlainen looginen kokonaisuus. Niinpä kävin läpi kaikki mahdolliset kuviteltavissa olevat liikkeet, käväisin tutustumassa karismaattiseen ja hieman jopa äärikarismaattiseen helluntailaisuuteen, sellaiseen rauhalliseen perinteiseen baptisti-vapaakirkollismeininkiin. Uppouduin juutalaiset juuret liikkeeseen ja käytin Jeesuksesta yksityisessä rukouksessa nimeä Yeshua HaMashiach, koska se oli jotenkin siistimpää kuin puhua Jeesuksessa Kristuksessa, vaikka se oikeastaan tarkoittaa samaa asiaa. Sitten käväisin tässä uusapostolisessa ajatussuunnassa, jossa hylätään seurakunnat ja oppirakennelmat kokonaan ja luetaan vain Raamattua, koska täältä sieltä löytyy se totuus, eikö vain? Ei todellakaan. No lopuksi sitten opiskelin vielä järkevää, rationaalista reformaatio-kristillisyyttä, Martti Lutheria, John Calvinia ja oikeastaan oli viimeiset vuodet uskostani kalvinisti. Siinä vaiheessa olin ajatellut läpi suurimman osan tämän kirjan eettisestä viestistä, suurimman osan sen keskeisistä ongelmakohdista ja tullut jatkuvasti tuskallisemman tietoiseksi siitä, että loppujen lopuksi kaikki on pelkkää tulkintaa. Yksi kaveri lukee saman tekstin ja tulee yhteen tulokseen, toinen lukee sen ja tulee eri tulokseen, kolmas kaveri tulee kolmanteen tulokseen, neljäs neljänteen ja niin edelleen. 10 ihmisellä voi olla 20 erilaista tulkintaa samoista teksteistä ja samoista oppikokonaisuuksista, johtuen ihan vain siitä, että kaikki tulkitsevat niistä omista lähtökohdistaan. No, kuka sitten tietää, mikä on totuus? Oppineet teologit, maallikkosaarnaajat, näkyihinsä vajoavat hihhelit. Voit valita vapaasti myrkkysi, mutta se on kaikki aina vain inhimillisiä mielipiteitä. Lopulta olin päässyt siihen pisteeseen, että lukiessa Raamattua aloin pikkuhiljaa näkemään, että hetkinen, että täällähän on myös eriäviä mielipiteitä ja eriäviä tulkintoja. Ja nämä tekstit ovat syntyneet selkeästi jossakin kontekstissa ja niillä on aiottu viesti omalle aiotulle yleisölleen ja se, miten se viesti ymmärrettiin. Sen yleisön parissa on ihan tyystin eri juttu kuin miten se viesti ymmärretään tänä päivänä. Antiikin ajan ihminen, joka luki näitä Uuden testamentin tekstejä, tuli niistä tyystin eri tulokseen kuin keskiajan ihminen. Ja keskiajan ihminen taas ajatteli ihan eri tavalla kuin valistusajan ihmiset. Ja valistusajan ihmisten raamatutulkinta taas ei ole nykypäivän kristittyjen raamatutulkinta, koska maailman kuva, omat kokemukset ja ympäristö vaikuttaa siihen, mitä täältä kirjasta löytyy. Ja lopulta kaikki on tulkintaa, kaikki on pelkkää mielipidettä ja joutuu filosofi Platonia mukaillen toteamaan, että ainoa asia, minkä tiedän on, etten tiedä mitään. Vai oliko se Sokrates? No jaa, sanota tuo
Ja sitten 13 vuoden ähellyksen ja puhelluksen jälkeen älysin lopulta tehdä sen, mitä minun olisi pitänyt tehdä tälle kirjalle jo vuosia sitten. Eli sellainen suunnilleen on oma kehitykseni halki kristinuskon kummallisten polkujen, ja kanavani videoilla olen halunnut tuoda esiin näitä keskeisiä ongelmakohtia, joista periaatteessa olin tietoinen jo kristittynä ollessani, mutta kun sinä olet siinä mielentilassa, kun sinä olet sisällä siinä ajattelussa, se on ikään kuin olisi silmälasit, linssit päässä, ja kun katsot asioita, niin ne näyttävät tyystin erilaisilta kuin kun katsot kristinuskoa sen ulkopuolelta. Olet sisällä siinä kuplassa, et pysty tavoittamaan niitä asioita, jotka ovat kuplan ulkopuolella. Sitten kun olet kuplan ulkopuolella ja katsot sinne kuplan sisälle, niin homma näyttää ihan toisenlaiselta. Sillä lailla minä voisin kertoa paljon omista pahoista kokemuksistani kristinuskon piirissä. Toki voisin puhua myös joistakin hyvistäkin asioista, mitä siellä kohtasin, mutta lopulta sanoin kiitos ja ei kiitos ja lähdin siitä touhusta pois. Se on aiheuttanut lähipiirissäni jonkin verran konfliktia ja olen tavallaan sikäli vielä kaapissa, että suurin osa ei taida vieläkään tietää, että olen lakannut uskomasta Raamatun Jumalaan. Vanha testamentti, Uusi testamentti, Korani, ne ovat kaikki minulle yhtä ja samaa, ihmisten ajatuksia Jumalasta. En jaksa uskoa, että niistä löytyy minkäänlaista ilmestystietoa tai todellista informaatiota maailmankaikkeuden luojasta. Onko luojaa? Uskonko luojaan? Jos oikein kurotan syvälle sisimpään ja mietin tätä kysymystä, niin jonkinlainen uskonnon ripe minussa on jäljellä. Ja olisin ehkä taipuvainen sanomaan, että uskon Jumalaan, mutta en siihen Jumalaan, josta tässä kirjassa puhutaan. Olen periaatteessa agnostikko siinä mielessä, että koska näistä asioista ei loppujen lopuksi voi mitään varmaa tietää, niin on parempi reilusti myöntää, että en minä tiedä. Ja en minä tiedä on ihan riittävä vastaus. Jos uskovainen tulee sinun luoksesi ja sanoo, että mikä on maailman alkusyy, kyselee sinulta, minkä takia tämä kaikki on täällä, mistä tuli alkuräjähdys, ja sinä sanot hänelle, en minä tiedä, niin sitten hän sanoo, ahaa, mutta minäpä tiedän, koska minulla on tämä Raamattu, ja täällä sanotaan, että Jumala loi maailman, niinpä minä tiedän ja sinä et, ja minun maailmankuvani on parempi, koska minä voin selittää maailman. Ei se sillä lailla toimi. Yhtä hyvin minä voin keksiä minkä hyvänsä höpö-höpö-selityksen maailman synnylle, ja se on ihan yhtä relevantti tai irrelevantti kuin Raamatun luomiskertomuksen Jumala. Kukaan ei loppujen lopuksi voi sanoa, mistä kaikki on tullut, mistä kaikki on saanut alkunsa, ja niinpä en tiedä on aivan yhtä hyvä vastaus kuin vanhat juutalaiset tarut. Videoita on tulossa lisää kesän aikana, jahka ehdin tehdä, ja kun olen riittävästi saanut vuodattaa kristinuskon aiheuttamia antipatioita ja katkeria kokemuksia pois sisimmästäni, alan todennäköisesti tekemään videoita jostakin muusta. Mutta siinä on kaikki tällä kertaa. Olen lohikäärme herra, messiaita ei ole.